SUV vai urheiluauto? Miksei molemmat? Kyseessä on Porsche Macan Turbo vuosimalli 2020 ja tää on viimeisimpiä polttomoottorisia Macaneja. Konepelialta löytyy 2,9 litrinen tuplaturbo V6, joka puskee 440 hevosvoimaa. PDK-vaihteisto ja neliveto vietään 100 vauhtiin 4,5 sekunnissa. Eli katumaasturiksi tää on todella nopea. Sporttiputkisto kruunaa ajokokemuksen. Ulkonäkö on viimeisen päälle ja löytyy harvinainen Miami Blue väri, Sport Design paketti Matrix LEDit, 22-tuumaiset Techartin vanteet, hiilikeraamiset jarrut, Nano Ceramic pinnoite pitää ulkonäön mintissä jatkossakin. Sisällä teema jatkuu samalla tavalla, löytyy 2-värinen Black Mojave Beige nahkaverhoilu, hiilikuitu sisustuspaketti, 18-suuntaiset sporttipenkit muistilla, kosketusnäyttö Apple CarPlaylla, Sport Corona-paketti, hiilikuituratti lämmityksellä, rattivaihteella, ajotilan valitsimella. Alcantara verhoiltu katto, panorama kattoluku ja Bose Surround Sound System. Varustelistasta löytyy kaikki mitä toivoo. Adaptiivinen vakkari, Surround View, PDLS Plus ajovalot, ilmajousitus pasmilla ja niin edelleen. Lisäksi tää on 2-omisteinen Suomi-auto täydellisellä huoltohistorialla. Nyt kysymys kuuluukin, voisiko tää olla sun seuraava Porsche?